Kuvittele aivan tavanomainen yritys. Yrityksessä on työntekijöitä, esimiehiä ja osastoja. Yritys asettaa tavoitteita menestyäkseen. Mutta kuka on vastuussa mistä? Missä kaikki ovat? Mitä he tekevät työkseen ja sopivatko heille annetut roolit? Asiakirjojen ja tietojen ollessa hajallaan eri järjestelmissä selkeän yleiskuvan saaminen on vaikeaa. Kuvittele nyt yritys, joka on ratkaissut nämä ongelmat. Tämä yritys hyödyntää Verismo HR:n palveluja. Me luomme ratkaisuja osaamisen johtamiseen yrityksille eri aloilla ja koosta riippumatta. Räätälöimme yhdessä ratkaisut teidän tarpeisiinne. Autamme jäsentämään ja tehostamaan liiketoimintaanne. Työnne perustuu todellisuuteen ja tuottaa näkyviä tuloksia. Tarjoamme sekä kokonaisvaltaisia ratkaisuja että erillisiä moduuleja, jotka ovat helposti integroitavissa olemassa oleviin järjestelmiin, tarjoten yleiskuvan kaikista työntekijöistä, osastoista ja toiminta-alueista. Ratkaisumme mahdollistaa tulosten haun ja suodatuksen tarpeiden mukaan ja tavoitteiden asettamisen koko organisaatiolle, jotta kaikki työskentelevät samaa tavoitetta kohti. Verismo HR:n avulla voitte tunnistaa ja kehittää osaamista aina rekrytoinnista uran huipulle asti. Varmistakaa, että oikea henkilö on aina oikeassa paikassa oman etunsa ja yrityksen edun vuoksi.